Hei, olen Matti ja tässä taas pieniä oivalluksia isosta johtamisesta. Ja tänään aiheena aikaansaamisen taito. Ihmiskunta on kautta aikojen ohjattu puhumisen ja vakuuttamisen jalolla taidolla. Sillä on oma tärkeä tehtävänsä, mutta olisiko kuitenkin niin, että sanoja tärkeämpää on se, mitä saadaan lopulta sitten aikaiseksi, muutettua tai synnytettyä. Nämä asiat ei tapahdu yksinomaan selittämällä, niin että kun tarpeeksi selitetään, toistetaan, puhutaan, kuorutetaan, niin asiat alkaa jotenkin mystisesti tapahtua. On hyvä osata puhua, mutta vielä parempi on, jos pystyy luomaan askel askeleelta suotuisat olosuhteet, jos pystyy sopivasti, empaattisesti, ymmärtäväisesti, mutta silti vaativasti tökkimään asioita haluttuun suuntaan. Muistaen jokaisen ihmisen arvon ja antamalla asioille mahdollisuus tapahtua ja kannustamalla oikeita osaajia soveltamaan ja levittämään tätä osaamistaan ympärilleen intohimolla. Ja pelkkä huippuunsa viritetty puhetaito ei ole se ainoa työkalu tähän. Toki sillä on oma roolinsa ja se auttaa matkan varrella.